Tämä on Janosta tekoihin podcast, ohjelma, joka päästää ääneen oluenteon ammattilaiset. Kun kyse on oluesta, vaaditaan valtavasti työtä ja osaamista ennen kuin herkullinen juoma on lasissasi. Tervetuloa siis kuulemaan, ketkä sen tekevät ja miten se tapahtuu. Tässä jaksossa. Sulle selvästi semmoinen vähän niin kuin ylpeyden aihe, että teillä on hyvä labra. Mä uskallan väittää, että meillä on yksi parhaimpia pienpanimolabroja Suomessa. Yhteistyössä olutsovellus Pint Please, Euroopan nopeimmin kasvavan olutyhteisön applikaatio. Lataa sovellus, arvioi suosikkioluisi ja saa suosituksia oluista ja panimoista. Yhteistyössä mukana myös Olutposti, Suomen mukavin ja laajin juomamedia. Janosta tekoihin! Tervetuloa Janosta tekoihin podcastin pariin. Minä olen Kostenerin Kaitsu ja tänään mulla on vieraana Fat Lizardin pääkeittäjä Greta Mäkinen. Tervetuloa Greta. Kiitos. Mukava saada sinut matkaan meidän vieraaksi. Siistiä tulla. Ja kun kerran niin kun oluen tekijöistä puhutaan tässä meidän podcastissa, niin ihan ensimmäinen kysymys on aina se, että tällä kertaa puhutaan Greta Mäkisestä, eli miten Greta päättyi olut-alalle? Se oli semmoinen, monen sattuman summa loppujen lopuksi. Alkoi ihan alun perin silleen, että joskus 2014-2015 mä aloin tekemään kotiolutta. Sillä, että yhden työkaverin kautta innostuin siitä ja innostun tosi paljon suorastaan. Ja mun silloinen työnantaja, mä olin siis ravintolassa silloin töissä, että mä olin kokkina tai vuoromestarina yhdessä ravintolassa. Ja nämä päätti sitten perustaa niin kuin erikoisolutbaarin yhdessä yhden panimon kanssa. Siellä tuli sitten vietettyä aikaa jonkun verran ja maisteltua aika paljon oluita. Ja tilanne eskaloitui sitten niin, että he päättivät sitten, siis tämä mun työnantaja, sitten perustaa oman panimon. Ja ne tarjosi mulle sitten sieltä työtä, koska ne ei suoraan tuntenut ketään oikeita olujen tekijöitä, niin ne otti tämmöisen amatöörin kuten minä. Kauanko sä kerkisit tehdä itse kotona olutta ennen kuin lähdit tekemään ravintolalle tai ravintolan panimolle? Varmaan 2-3 vuotta, mä luulen. Mä en muista. Joo. Minkälaisilla välineillä, kamppeilla teit kotiolutta? Ihan alun perin sen ensimmäisen mä tein ihan keittiö siivilällä ja semmoisella 30 litran muoviämpäreillä, mitä saa kotiviinikaupoista. Ja sen jälkeen mä ostin kylmälaukkumäskäimen. Mulla on se vieläkin kellarissa, se on jotenkin niin nostalginen. Ja sen jälkeen mä hommasin semmoisen all-in-one brewing equipment. Semmoinen, se taisi olla Bulldog Brewer, vähän niin kuin Grainfatherit ja näin. Joo. Että missä on mäskäin siinä samassa ja sit voi keittää samalla. Ja sitten sinusta tuli ammattilainen, eli ravintolan porukka perusti panimon, mutta oliko se siis vaan ravintolalle tekevä vai tekikö ne muuallekin myyntiin? Ei, me tehtiin silloin ihan kaupallisesti. Okei, joo. Totta kai siihen heidän omaan ravintolaan sitten myös niitä oluita myytiin. Totta kai luonnollista, että menee omaa paikkaa sitten. Mutta ihan oltiin kaupoissa silloin myynnissä ja baareissa. Kyllä. Ympäri PK-seutua. Ja siellä sitten kotiolut opit hankit kirjoista netistä. Oliko kavereita tai joku, joka opetti? Mistä lähti ensimmäiset kotioluet? Oikeastaan se oli varmaan loppujen lopuksi enimmäkseen niin kuin kirjoja ja näin. Että se mun kollega, joka niin kuin sai mut innostumaan kotioluista alun perin, niin se kertoi vähän siinä alkuun, mitä pitää tehdä. Mun kyllä siinä tuli hommattua jokunen kirja. On mulle varmaan vieläkin suuri osa jäljellä. Että sieltä katsottiin tosi paljon tietoa ja YouTubekin oli muistaakseni aika käytetty juttu siihen aikaan. Sieltä löytyy edelleenkin tosi paljon tietoa. Oliko sulla kavereita tekemässä, niin kun, jotka oli aikaisemmin tehnyt vai lähditkö ensin itse tekemään? Ja mulla ei ollut kavereita, jotka oli tehnyt. Et itse asiassa on hauska, koska mulla on yksi ystävä, joka oli siis alun perin tehnyt jotain 20 vuotta aiemmin kotiolutta. Ja se oli sitten mennyt aivan pieleen, mutta sitten jotenkin sekin sitten sai jonkinlaisen innostusboostin tästä, että mäkin olin sitä alkanut tekemään, koska hän tekee vieläkin. Silloin lähti aivan lapasesta se silloin. Että se oli myös vähän semmoista ehkä aikakautta, että se oli kotioluen kulta-aikaa. Musta tuntuu, että tosi monet aloitti sen harrastuksen just silloin, mutta mä uskon, että mulla se oli ihan vaan sattumaa, että mä tapasin se kollegan, joka sitten sai mut innostumaan siitä. Joo.
Joo, se on aika yhteisöllinen laji tuo kotiolutkin homma. Tai toki on myös yksinäisiä susia, jotka haluaa itsekseen tehdä, mutta aika paljon. Ja se sama kulttuuri on kai levinnyt pienpanimoihinkin kollabojen kautta ja muuta, että tehdään yhdessä asioita. Joo, kyllä tämä, varsinkin täällä Espoossa, niin kyllä tämä niin pienpanimo-skene on tosi yhteisöllinen mun mielestä, että jaetaan paljon neuvoja, vinkkejä, autetaan, lainataan, myydään, ostetaan. Mä oon kuullut monelta, joka ei ole tällä alalla, että tosi siisti, että toi on niin yhteisöllinen toi teidän ala. Ja mä todellakin komppaan sitä, että se on tosi kiva, ettei tarvii ajatella toisistaan, että ne on kilpailijoita tai vihollisia, niin kuin monella alalla tehdään. Että täällä on semmoinen tekemisen meininki niin kuin koko alalla mun mielestä. Joo, minä olen siitä kyllä hyvin samaa mieltä ja koen sen vähän niin, että jokainen pienpanimo vähän niin kuin ajattelee, että jos joku pienpanimo ei tee kunnollista, niin se haittaa kaikkia. Että autetaan niitäkin tekemään hyvää, niin se hyödyttää myös meitä. Että se on ehkä tietyllä tavalla, jos halutaan ajatella niin raadollista hyöty, mitä minä tästä hyödyn, että minä autan kaveria, niin ainakin sen hyötyy, että kaverikin tekee kunnollista, jolloin se pienpanimoiden yleismaine kasvaa, paranee. Joo, ehdottomasti, että ihanen maailmassa se olisi ihanaa, jos kaikki suomalaiset voisi juoda hyvää pienpanimo-olutta. Nythän se ei ikävä kyllä ole ihan niin, että on vähän heittoa siellä sun täällä ja virheitä käy kaikille. Mutta in a perfect world, niin olisi se ihanaa, jos kaikki menisi niin kuin aivan nappiin, että just jaetaan sitä hyvää tietoa. Kyllä. Että opitaan ja sitten tehdään parempaa kaljaa. Ja sitten päädyit Fat Lizardille ja milloin tämä tapahtui ja mikä oli se pesti, mihin sut pestattiin? Joo, eli aloitin 2019. Pääsin tänne sitä kautta, että tutustuin Heikki Yliseen, joka on Fat Lizardin yksi perustajista, tällä hetkellä hallituksen puheenjohtaja, neuvonantaja kautta yleisjumala Hefe, Panimo Hefe. Me tutustuttiin silleen, että me molemmat oltiin vieraana Janne Koskenniemen Kotiolut podcastissa, jonka nimi oli Panodraama. Ja nehän sitten meni usein ne illat silleen, että äänitettiin ja sitten käytiin oluella jossain. Niin tutustuttiin sitten siinä joitakin kertoja, aika monta kertaa siinä käytiin äänittämässä ja nauttimassa olutta, Heikki sitten tarjosi mulle töitä. Ja sehän oli jotenkin ihan semmoinen utopistinen ajatus mun maailmassa, koska mä olin tosi huono mun työssä vielä siihen aikaan. Mulla ei ollut minkäänlaista mentoria kautta ammatti-ihmistä, joka olisi opettanut mua silloin, kun mä olin mun edellisessä työpaikassa tekemässä olutta. Että mä olin silleen, että wow, ehkä tää on nyt se niin kuin tie menestykseen niin kuin tällä alalla. Kyllä. Mistä se oppi sitten tuli, vai tuliko se itse opiskellen sitten jatkossakin, vai? Tosi paljon on ollut ihan tämmöistä työssä oppiessa. Että totta kai mä edelleen kysyn Heikiltä tosi paljon neuvoa. Ja ihan mä konsultoin jatkuvasti muita alan ihmisiä, jos mulla on niinku ongelma. Mutta tosi paljon niinku tekemällä, että no kun sanotaan, että virheestä oppii, niin se on todellakin totta, että kyllä tässä on niin kuin tehty jonkun verran virheitäkin tässä vuosien varrella. Ja sitten ollaan todettu, että miten me voidaan tehdä se paremmin. Joo. Että kyllä mä sanoisin, että se on ehkä ollut se paras. Ja sitten varsinkin, kun on voinut testailla eri juttuja, erilaisia laitteita, erilaisia kemikaaleja. Siis skaala on tosi iso. Että mitä on siis on ollut semmoinen ihana tilanne, että on vaikka voinut ostaa jotain ja testata jotain ja sanoa, että tämä on hyvä. Että myös sille, että on kehittynyt taidot sillä, että on päässyt testailemaan erilaisia juttuja panimolla. Ja nosta tekoihin. Ja nyt sä oot sitten pääkeittäjä tittelillä. Mitä se käytännössä tarkoittaa? Mikä on sinun, voiko sanoa tyypillinen työpäivä, mutta kerro vähän, mitä sä teet työksessä. No nämä pääkeittäjän hommat poikkeaa aika paljon siitä, millä mä aloitin liskoilla. Ihan ensinnäkin. Ihan alkuun mä aloitin oluen tekijänä, mutta silloinhan me tehtiin 2 kertaa päivässä kaljaa, 2 kertaa viikossa. Ja sitten mä pesin tankkeja siinä, eli mä olin vähän semmoinen niin oluen tekijä kautta kellari-ihminen. Sen jälkeen rupesi tulemaan lisää ihmisiä, enemmän oluen tekoa. Sitten musta tuli lopuksi semmoinen niin kuin, tavallaan tuotantoesimies, eli mä suunnittelin tätä aikataulua,
milloin olutta tehdään, mihin tankkeihin, organisoin sitä, niin kuin, sitä koko päivittäistä toimintaa siellä. Mutta mitä mä nykyään teen, niin se liittyy enimmäkseen laatuun ja laadunvalvontaan. Että mä yritän vielä pyöriä siellä panohallissa 1-2 päivää viikossa ihan senkin takia, että mä en halua menettää touchia siihen oluen tekoon. Plus mä näen silloin, mitä siellä tapahtuu fyysisesti. Eli jos on jotain, mikä kiinnittää mun huomioon, että miksi tämä asia tehdään näin tai miksi näin, pitääkö tätä muuttaa tai muuta. Mutta muuten me ollaan sen verran iso panimo, että laatu on pakko ottaa huomioon. Niin yleisesti ottaen, no mä teen vaikka mitä. Mä esimerkiksi käsittelen mahdollisia reklamaatioita, jos sellaisia on. Mä autan meidän laboranttia erinäisissä jutuissa. Labrassa tapahtuu meille aika paljon erilaisia juttuja niin kuin, laadun seurantaan liittyen. Meillä on ihan semmoinen järjestelmä, että mitä mitataan, milloin ja miksi. Joo, siitä itse asiassa päästäänkin aika hyvin tähän päivän aiheeseen siinä mielessä, että tuossa mainitsit aikaisemmin siitä, että olisi mahtavaa, kun olisi aina täydellisen hyvää pienpanimo-olutta, tuli se mistä vaan, ja keskusteltiin siitäkin, että olet tehnyt ensimmäiset kotikattiloilla, ja niistäkin on tullut ihan onnistuneita. Et pelin henki muuttuu aika rajusti, kun lähdetään tekemään kaupallista tuotetta kauppoihin, ja joskus on verrannut oluen tekemistä viinin tekemiseen, että me ei voida sanoa olutalalla, että tämä meidän lippulaivatuote nyt on erilaista sen takia, kun tämän vuoden mallassato oli tämmöinen. Niin kuin viinintekijä voi sanoa, että mulla on nyt tämä Vintage 22 tässä, että se nyt on tämmöinen. Olutfani sanoo, että haluan sen tismalleen samanlaisena aina. Ja hyllyihin, kun se nostellaan kaupoissa tai ravintoloissa, käsitellään vähän monipuolisesti eri lailla, niin se vaatii vähän erilaista kestoa se tuote, ja silloin pelihenki muuttuu aika rajusti, ja sulla nyt on aika iso rooli tällä hetkellä teidän panimossa nimenomaan sen laadun varmistaminen. Monesti kun puhutaan laadusta, niin puhutaan käsityöstä ja erinomaisista raaka-aineista, mutta nyt me tänään puhutaan teknisestä ja mikrobiologisesta laadusta. Ja mainititkin tuossa tuon teidän labra, ja se oli aika hyvä. Se on vähän sulle selvästi semmoinen vähän niin kuin ylpeyden aihe, että teillä on hyvä labra. Kerro vähän, että mitä kaikkea sillä teidän labrassa tehdään tai voi tehdä testausmielessä. Joo, mä uskallan väittää, että meillä on yksi parhaimpia pienpanimolabroja Suomessa. Ja se on ihanaa, että me ollaan näin, tai siis me ollaan etuoikeutettuja, että meillä voi olla sellainen. Mutta joo, meillä siis mitataan alkoholia, meillä voidaan mitata katkeroita, väriä. Sitten meillä mitataan niin kuin säännöllisesti hiilidioksidipitoisuuksia, liuennutta happea. Meillä on myös mahdollisuus tehdä gluteenianalyysiä meidän labrassa, mikä on tosi kiva, että se on meillä vielä testivaiheessa, että kaikki meidän oikeat gluteenianalyysit me teetätetään ulkopuolisissa valtuutetuissa labroissa, mutta me tehdään niin kuin oman datan keräämiseksi huvikseen sitä meidän, että ehkä joskus joku kaunis päivä, niin ehkä voitaisiin jopa valtuuttaa se meidän oma, mutta se on sen ajan murhe. Mutta ihan silleen, että me tiedetään niin kuin hyvin syvässä päässä, mitä se meidän tuote on. Ja sittenhän meillä on vielä, lisäksi meillä on PCR käytössä siinä, että meillä on tällä hetkellä 2 PCR. Kerrotko heti alkuun, mitä tarkoittaa PCR? Se on varmaan semmoinen termi, että aika moni menee, että mikäs tämä on. Silleen semmoinen niin kuin tavisversio, ei tarvitse mennä kovin syvälle, että mistä on kysymys. Joo, itse PCR on siis lyhennys polymeraasiketjureaktiosta, mutta tälleen niin kuin in a nutshell sillä tutkitaan muun muassa asioita, mitä me ei voida nähdä silmillä. Että mä itse kutsun niitä näkymättömiksi vihollisiksi, eli puhutaan oluen pilaa ja bakteereista ja villihiivoista, jotka ei kuulu sinne olueeseen. Että tietenkin ihan ensimmäisenhän me tehdään aistinvarainen tutkimus kaikkiin oluisiin, mutta siis se voi esimerkiksi olla vähän sameeta, vaikka se oli kirkasta, kun se lähti esimerkiksi panimolta. Tai sitten se voi maistua vähän hassulta, mutta sä et ole oikein varma, että miksi se maistuu hassulta. Tai sitten esimerkiksi, mikä tosi monella panimolla jossain vaiheessa tulee varmasti vastaan, on se, että se olut tulee sieltä pullosta tai tölkistä ulos vauhdilla ja sitten ihmetellään, että miksi. Ja se on semmoinen gusheri. Mutta
me voidaan kuitenkin sillä PCR:llä saada tuloksia niistä oluista, vaikka me ei voida nähdä niitä ongelmia fyysisesti silmillä. Eli mitä siinä lyhkäisyydessä tapahtuu on, että jos siinä on bakteeri tai hiiva, niin siinä on aina DNAta. Eli se PCR monistaa sen DNAn. Sitten me käytetään erilaisia puskuriliuoksia, millä me käsitellään se olutnäyte. Sitten se PCR, eli se termosykli, se käyttää erilaisia syklejä monistaakseen sen DNAn. Ja sitten näissä sykleissä ne lämpötilat vaihtuu sen mukaan, mikä vaihe on menossa siinä koneessa. Ja sitten lopputuotteena meillä on sitten monistettu DNA, ja se on niin moninkertainen, että se kone pystyy niin kuin näkee ja lukee sen. Mutta tietenkin, jos siellä oluessa ei ole mitään hiivaa tai bakteeria, mitä sinne ei kuulu, niin silloinhan se näyttää ei mitään. Eli se on sellainen negatiivinen se PCR:n tulos. Eli periaatteessa se käytännössä etsii jälkiä pilaajamikrobien DNAsta ja ne tunnistaa, että siellä ei tarvitse olla todella vähän sitä, niin se sitten monistamalla sen sitten niin kuin pystyy sieltä löytämään. Joo, ja sitten Labras on tapoja myös, että jos se määrä on niin pieni, että sillä PCR:llä silti on niin kuin ongelmia tunnistaa sen, niin silloin voidaan käyttää erinäisiä niin kuin rikastusliemiä siinä näytteessä vielä, että se, niin kuin, jos siellä on jotain, niin sitten se niin kuin boostaa sen kasvua, että se varmasti sitten löytää sen, jos se on siellä. Ja etunahan tuossa kamppeessa on se, että se tulee aika nopeaa. Eli perinteinen labramenetelmähän on se, että laitetaan se olut kasvamaan jollekin kasvualustalle ja se voi kestää päiviä, että saat sen tuloksen. Ja sillä aikaa odotellaan ja ihmetellään, että onko se kunnossa vai eikö se ole kunnossa. Kuinka nopeaa tuo tulee? Toi on keskimäärin yksi näyte on noin 3 tuntia. 3-4 tuntia, vähän riippuu. Että siinä villihiiva-skannauksessa kestää aina vähän kauemmin. Siinä on semmoinen niin sanottu digestiovaihe välissä, mutta se on tosi nopeaa ja se on hyvä, että esimerkiksi jos tulee joku reklamaatio, että hei, tämä meidän kegi on samea ja hapan. Mä voin todeta, että se ei ollut samea ja hapan, kun se lähti täältä, tiedätkö? Niin sitten se on helppo tehdä siihen PCR ja sanoa, että hei, tästä on löytynyt niin kuin vaikka maitohappoinfektio, niin silloin mä opastan hanapesuun esimerkiksi. Kyllä. Koska nehän kiipee sieltä. Ja sitten tämä PCR on hyvä, että meillähän menee jokainen erä käy niin kuin, tankista sekä tölkistä käy läpi PCR:n. Että me ei paketoida mitään ennen kuin meillä on negatiivinen tulos. Että se on semmoista niin kuin ylläpitävää laadunvalvontaa myös toi, mitä meidän labra tekee. Et ei pelkästään oluen niin kuin seurantaa siinä mielessä, että miten se säilyy hyllyssä, vaan se, että onko se valmiina pakkaukseen ennen kuin se lähtee panimolta. Aivan. Joo, se on just noiden pienten näkymättömien vihollisten kanssa se hauskuus, että kun niitä ei voi haistaa eikä maistaa ja eikä voi tietää, ja ne monesti sitten niin sanotusti potkaisee vasta niin kuin viikkojen tai jopa kuukausien jälkeen, että kampe on kunnossa 3 kuukauden ikäisenä ja 3,5 kuukautisena se yhtäkkiä ei enää olekaan, että se kasvukos saa riittävästi siellä vauhtia sillä tölkin tai pullon sisällä, niin se sitten vaan yhtäkkiä pilaa sen oluen. Niin kuin mä sanoin, että siinä vaiheessa kun se esim. Näkyy, niin sitten se on jo paha, koska se on niin kuin näkymätön tavallisesti. Joo. Että siitä se on jo niin lisääntynyt siellä, että tilanne on tosi paha siinä vaiheessa. Tässä jaksossa vielä. Uskallatko kertoa, kehtaatko kertoa, minkälaisia ongelmia olette törmännyt? Tosi raskas vuosi siinä mielessä, että koko ajan täytyy parantaa ja sitten kun löytää niitä puutteita. Ja nostaa tekoihin. Joo, PCR on hieno laite ja sitten oli monia muitakin mittauslaitteita, mutta mainitsit tuossa aistinvaraisen, että teillä on siihenkin systeemi. Eli monellahan se aistinvarainen arviointi perustuu siihen, että siinä vaan sitten niin kuin pullottaja tai tölkittäjä tai kellaristi niin ottaa tankista näyttöä ja haistaa ja maistaa ja toteaa tilanteen. Onko teillä siihen minkä tyyppinen tapa? Meillä on itse asiassa tosi hyvä. No ihan ensinnäkin koko niin tämä meidän panotiimi, niin me ollaan kaikki mukana tässä niin sanotussa VDK-testissä. Eli ennen kuin olut lähtee kylmäkypsytykseen, niin me varmistetaan, että siinä ei ole diasetyyliä, eli semmoista voin tai popparin makua tai hajua. niin se on semmoinen, että meidän pitää olla niin kuin yksimielisiä ennen, että me ei oikeasti haisteta sitä sieltä, että ennen kuin se olut menee kylmäsäilytykseen. Mutta siinä vaiheessa, kun se olut ollaan separoitu, niin kun me käytetään tämmöistä yhtä alustaa,
niin työalustana kännyköissä ja läppäreissä, niin siellä me aina ilmoitetaan, että heippa hei, tuu maistamaan ankle slapperia käymistankki 20. Sitten porukka tulee ja meillä on semmoinen niin anonyymi arviointilomake, missä niin me toivotaan, että tietenkin, että kaikki, jotka on siinä päivänä töissä, tulisi maistamaan sitä. Niin että se on niin kaikkien mielipiteillä on väliä. Totta kai me, jotka ollaan töissä siinä tuotantotiloissa, me maistetaan sitä yleensä ensimmäisenä ja huomataan, jos siinä olisi jotain, mutta me halutaan, että kaikki saa sanoa sanottavansa, että onko tämä oikeanlainen, onko tämä jotenkin vetinen tai jotain, että se on, kaikkien mielipiteillä on väliä. Miten sitten jatkossa sen jälkeen, kun diasityyli VDK-testi on vedetty läpi, ja niin onko teillä valmiin tuotteen tai ennen astiointia, ennen pakkausta, niin onko siellä joku maisteluvaihe yhtä laaja vai onko tämä? Ei, se laajin on sen separoinnin jälkeen, eli kun me luokitellaan, että se olut on valmis vasta sitten, kun se on separoitu ja siinä on NS-kuplat kunnossa. Että kyllä me oluen tekijät maistellaan niitä siellä aina välillä, niin kun ne on vielä nuoria, mutta se ei ehkä hyödytä mitään, että mä pakotan markkinointitiimiä maistamaan keskeneräistä olutta. Että mä halutaan, että se on semmoinen ennen kuin se menee tölkkiin tai kegiin. Joo. Se antaa niin kuin parhaimman kuvan siitä tuotteesta. Kun on noin tiukka seula, niin varmaan sieltä löytyy jotain aina niin jää kiinnikin. Että tuossa puhuttiin, ennen kuin alettiin äänittää, niin tämmöistä vaikeasta aiheesta, kun oikeasti niin panimolla niin tuotteen laatuongelmista, niin itse ruukaan kiteyttää tämän asian ihmisille, jotka multa kysyvät. Sanoin, että kaikilla on ongelmia. Olit pieni tai iso, niin kaikilla on jonkun verran jotain ongelmia. Että hommahan on enemmänkin siitä kiinni, että koska se saadaan kiinni se ongelma. Että se ongelma ei pääse sille kuluttajalle asti. Ja tämä kaikki, mitä äsken kuvailit, niin on just nimenomaan sitä hommaa. Niin uskallatko kertoa, kehtaatko kertoa, minkälaisia ongelmia olette törmännyt? Tai miten te olette saaneet niitä kiinni, miten te olette päässeet ratkaisemaan niitä asioita? Meillä on joskus aikoinaan ollut jonkun verran tämmöisiä ylikuohuamisia, mutta mä oon loppujen lopuksi pystynyt selvittämään, mistä ne on johtunut. Että kyllä tää on ollut niin kun tosi raskas vuosi siinä mielessä, että koko ajan täytyy parantaa ja sitten kun löytää niitä puutteita on löytynyt tosi paljon. Ja mä sanon, että tavallaan meillä on käynyt myös munkki, että ei ole käynyt niin kuin pahemmin kuin mitä olisi voinut käydä joidenkin puutteiden kanssa. Että kun ollaan näin isoja ja sitten kun ne lähtee tuonne maailmalle, tai oikeastaan ei maailmalle, Suomeen, noi tölkit, niin se on niin tärkeää, että se sit pysyy hyvänä siellä hyllyssä ja että se aina maistuu samalta. Että kyllä tässä on ollut haasteita, mutta mä oon hyvin niin kuin positiivisin mielin tässä, että kaikki tulee olemaan tosi hyvin pian. Joo, se on mielenkiintoinen juttu, laatujärjestelmä, tämmöinen järjestelmällinen asioiden seuraaminen ja kirjaaminen ja poikkeamien havaitseminen ja niiden kirjaaminen ja käsittely, niin se vaikuttaa alussa, niin varsinkin pienessä panimossa, niin semmoiselta niin älyttömältä byrokratialta. Mutta olen itsekin havainnut, kun tämmöiseen alkaa, niin kuinka se laatu oikeasti paranee sitten, kun asiat ei ole muistinvarassa, asiat ei ole sen varasta, luotetaan siihen, että joku teki jotain, vaan se nähdään, että tekikö se. Ja teillä on kyllä sille sitten vielä, kun on sen kaiken lisäksi, niin kun, että ollaan tarkkoja, niin on vielä hyvä tekninen laitteisto ja teillä on ihan laboranttikin töissä sitä varten, että pystyy mittaamaan. Joo, se on. Mä oon vaan tavallinen tallaaja ja pyörii siellä, mutta se on hyvä, että meillä on laboranttikin siellä. Älä nyt. Aika hyvin näyttää olevan sullakin homma hallussa. Että No jos mietit sitä matkaa sieltä kotioluen tekijästä pieneen panimoon, jossa ei ollut ketään, joka opettaa, piti vähän itse opetella tähän pisteeseen nyt, niin olisiko sinulla jotakin vinkkejä, mitä se voisi antaa, jos ajatellaan, että on niin kuin tosi pieni vasta alkanut panimo tai joku, joka harkitsee vaikka panimon perustamista, että mikä olisi se laatujuttu tai minkälaisiin asioihin kannattaisi kiinnittää huomiota. Harvalla on ensimmäisenä niin kuin budjetissa, että sitten kun me hankitaan keittämään ja pari käymistankkia, niin me ostetaan myös labralaitteet. Tämä ei muuten olisi huono idea, että ne olisi siellä, mutta harvalla on näin. Niin mitkä olisi ne jutut, mitä sinä niin vinkkaisit, että ainakin nämä ja miksi? Mä en voi painottaa niin paljon kuin mä haluaisin, mutta siis semmoinen ylihygienisyys. Että täytyy muistaa, että hiiva on elävä organismi. Ja
sitten jos sitä roiskii jonnekin tai jotain, niin siinä on niin kuin, siinä voi tapahtua aivan kamalia asioita. Niin siis mä en oikeasti pysty painottamaan sitä enempää kuin niin kuin ylipuhtaus. Et jos sä voit keittää jotain, keitä se. Et jos on mahdollista, käytä hanskoja, vaihda niitä letkuja, pese sitä panotaloa, konsultoi aina kemikaalin myyjää kemikaalien käytössä, ota selville syväpuhdistukset etukäteen tankeille ja myös panotalolle. Eli kaikkien semmoinen niin kuin säännöllinen pesujärjestelmä, ei silleen, että tätä ehkä riittää, koska se ei todennäköisesti riitä. Ylitarkkuus on niinku semmoinen, että mä tiedän, että se on rasittavaa ja sitten kun väsyttää ja kaikkea, niin ei vaan jaksaisi, mutta siitä seuraa loppujen lopuksi semmoinen, siitä tulee semmoinen hyvä tapa ja siitä kannattaa aina pitää kiinni. Ja sitten se ei enää tunnukaan niin raskaalta, koska se kuuluu siihen sun duuniin. Hygienia, joo. Entäs sitten, jos niin kuin jonkun mielestä ne on jo meillä kunnossa, joku sanoo, että joo, me ollaan tarkkoja, me pestään ja me putsataan, ja sitten kun lähdetään katsoa seuraavaa pykälää, niin miten sitä sitten voisi, mikä olisi niin kuin ensimmäinen labralaite, minkä hankkisit? No yksi labralaite, minkä mä hankkisin, olisi niin kuin tislausvälineet, ja sitten mä hankkisin jonkinlaisen tämmöisen käsimittarin, jolla normaalisti mitattaisiin vaikka vierteen ominaispainoa, mutta semmoinen, millä voi mitata myös tisleet. Et ihan sekin, että sä tiedät, mikä alkoholipitoisuus sun oluissa oikeasti on. Ja sit jos jotain käy, niin sä voit mitata ne uudelleen. Eli jos se rupeaa jälki käymään esimerkiksi tölkissä tai pullossa ja alkoholi on noussut, niin sit voidaan olettaa tiettyjä asioita. Et mun mielestä, ja se on niinku, silloin mennään lain mukaan, me tiedetään, että se on niinku laillinen se olut, ettei tule mitään turhia takaisinvetoja sen perusteella. Mä hommaisin labraa myös jonkinlaisen ATP-laitteen, eli tämmöisen, millä sä voit niinku pintoja pyyhkästä. Esimerkiksi meillä, aina kun meillä pestää tankki, niin me pyyhitään vähintään 3 eri paikasta tankki niin kuin desinfioinnin jälkeen ja katsotaan ATP-mittarilla tai luminometrillä, että mitä se sanoo. Jos se ei ole tyydyttävä, niin se pestään uudelleen. Se on niin yksinkertaista. Ja jälleen sitten, jos joku kuulija ei tiedä, mikä on ATP-mittari, niin periaatteessa sehän etsii jälkiä elämästä. Eli sehän ei niin kuin kerro suoraan, että mitä siellä on, mutta se kertoo, että siellä on jotain jäämiä jostain elävistä soluista. Ja se silloin hälyttää, että antaa jonkunlaisen skaalan, että paljonko sitä on nyt siellä. Ja silloin käytännössä, jos on desinfioitu, niin siellä sitä ei juurikaan saisi olla mitään. Että joo, että se on tosi hyvä, yksinkertainen, edullinen hankinta. Et mä suosittelen sitä kaikille, on iso tai pieni panimo. Jos ei sitä ole, niin hankkikaa se. Joo. Se on mulla itselläkin listalla ykkönen, että ATP ja happimittaus on se toinen. Se ei mittaa niinkään sitä hygieniaa tai puhtautta, mutta sitä, niin kun, jos hyllysäilyvyyttä haluaa, niin Joo, ehdottomasti, että jos pystyy, niin laite, joka mittaa hiilidioksidia ja liuennetta happea, että se on, että sit jos tulee esimerkiksi joku hapettuminen eteen, että sanotaan, että asiakas sanoo, että heitä tölkki oli hapettunut, mutta jos sä tiedät, että se oli tankista niin kuin tosi matalat hapet, niin silloinhan sä voit oletettavasti katsoa, että se vika on siinä pakkauslaitteessa. Eli mä aina teen mun työtä silleen, että mä haluan tietää, mistä joku juttu on tullut. Eli mä teen ihan siis isoja exceleitä, missä on paljon mindmappeja ja timelineja. Eli mä tiedän, jos on jotain, mistä se on tullut. Jos mä en tiedä, niin mua ottaa päähän. Mutta sit mä etsin sen, se vaan vie aikaa. Mutta se on niin paljon helpompaa niin kun olla panimoalan ammattilainenkin, että jos on ongelma, niin että sä tartut toimeen ja fiksaat sen, jos sä tiedät, mistä se tulee. Et sen takia tuo happimittari on tosi tärkeä siellä nimenomaan tankeissa. Ja sittenhän se on hyvä, että sä voit mitata tölkitkin sen jälkeen ja katsoa, että mikä mättää, jos siellä on noussut hapet. Tai sitten jos se on tosissaan hapettunut, mutta tankissa se oli hyvä. Niin, silloinhan se on pakkauksesta tullut se happi. Ja nosta tekoihin. Joo, se on se kaikista kivuliain paikka, että mistä sen löytää sen syyn. Ja sen jäljittäminen on työlästä, mutta jos ei sitä löyä, niin se toistuu ja toistuu. Ja
No, joskus on sitten ollut huonojakin, huonoakin jälkeä joissain panimoissa. En nyt pysty suomalaisia nimeämään, mutta maailmalta kuuluu hienoja tarinoita siitä, miten joku panimo on vaikka muutettu hapanolut panimoksi sen jälkeen, kun ei ole enää muuta ollut tehtävissä. Että... Joo, mä oon kuullut näistä kansia. Mua huvitti, että Skotlannissa tämmöinen erittäin iso panimo, niin kun ne avasi heidän hapanolut panimon, niin ne teki sen varmuuden vuoksi silleen, että se on aivan erillinen rakennus hyvin kaukana siitä isosta tuotantolaitoksesta just sen takia, että koska näitä tapauksia on ollut. Kyllä. Että kaikki on muuttunut huonoksi tai happamaksi. Joo. Niin, panimolla on monia asioita, mitkä voi mennä pieleen ja niiden kiinni saaminen on vaikeaa. Teillä oli Labrassa tämmöinen hauska niin sinä nimitit sitä teidän lemmikiksi, ja se oli sinun demonstraatio siitä, että mitä mallaspöly voi saada aikaan. Eli sehän on aika niin kuin miten sitä nyt sanotaan, räjähdysaltista, ihan siis oikeasti fyysisestikin räjähdysaltista, mutta myös niin kuin pöpöpuolella. Niin mallaspölyhän on hirveän täynnä pöpöjä. Kerro, mikä se teidän lemmikki oli ja mikä siinä oli pointtina? Joo, pointtina oli, että mä halusin näin käytännössä todistaa, että miten paljon mallaspölyssä on esimerkiksi maitohappobakteereita, kun ohra on hyvin luonnostaan hyvin täynnä maitohappobakteeria siinä kuoressa tai akanassa. Meillä kävi Labrassa semmoinen pieni fiba, että meillä oli semmoinen rikastusliemi, jota meillä oli tarkoitus käyttää PCR:ään niin kuin siihen rikastusnäytteeseen. Ja se oli sitten yhdessä yössä, niin siinä rikastusliemessä oli alkanut kasvaa jotain. Ja siellä oli semmoinen alien, semmoinen lima. Ja mä olin silleen, että miten tämä on mahdollista? Sehän lähti roskikseen ja siis tästä ei ollut mitään haittaa kellekään. Se oli ehkä semmoinen 5 euron menetys. Mutta niin kun, mä aloin miettiä, että miten näin on voinut tapahtua. Niin pienen salapoliisityön jälkeen, mitä mä harrastan, kävi ilmi, että vaatteessa oli ollut mallaspölyä, kun oli käyty mallashuoneessa. Ja kyllähän mikrobeet ja kaikki on ilmassa ja on pieni viima, kun on ilmastointi sun muuta, niin siitä on siis mennyt pölyä sinne pulloon. Ehkä yksi semmoinen pölyhiukkanen. Ja sitten kun se on vielä rikastusliemi, eli se ideahan on niin kun kasvattaa jotain nopeammin, niin sehän oli ihan villiintynyt yhdessä yössä. Mä tein sitten testiksi silleen, että mä otin Erlaan vähän sen vierrettä, ihan niin kuin puhtaasta linjasta keitettyä vierrettä. Ja sitten mä heitin sinne ihan pienen osan teelusikasta mallaspölyä. Ja se oli viikonlopun yli, siellä oli ihan törkeät pellikkelit. Se oli niin elossa, että nyt se on niin kuin semmoisessa suljetussa, hallitussa tilassa, että se on ihan siellä peitettynä ja kaikkea. Mutta mä jotenkin se on niin kaunis se pellikkeli, että me ei haluta heittää sitä pois. Että me välillä otetaan kuvia, että miten se pellikkeli muuttuu ajan kanssa. Mutta se on ehkä, tämä toimii hyvänä todisteena silleen, että miksi esimerkiksi ei kannata mennä kuivahumaloimaan tankkia sen jälkeen, kun sä oot just rouhinut maltaat. Koska jos et sä käytä minkälaista suoja-asua, niin sitä on sussa. Ja sitten se on ihan pienikin määrä, kun sitä menee sinne tankkiin, jossa siis kuivahumaloit esim. Yläkautta, että sä avaat sen luukun. Eri asia, jos sulla on joku suljettu niin hop rocket tai hop cannon, mitä kautta sä teet sen. Mutta silleen, että kun sitä on ilmassa, jos se menee sinne, niin siinä on iso riski, että siellä rupeaa kasvaa jotain elämää, mitä sä et todellakaan halua sinne. Joo, se oli ihan kuulijoille kuvailen, niin se oli siis niin kuin iso tämmöinen Erlenmeyer-pullo, jossa oli vierettä pohjalla ja siinä päällä kasvoi paljon vaalean peessin väristä kasvustoa, eli näytti ehkä hiivalta bakteerikasvusto joltain, mutta niin kuin, tosissaan se tuo on hyvä pointti, mitä moni, varsinkin niin kuin kotipanija tai pienpani mukaan ei hoksaa, että se mallaspöly on niin kuin myrkkyä sille oluelle sen jälkeen, kun se olut lähtee keittämästä, että monesti voi olla rouhin huone tai se mylly ihan avonaisestikin ihan vieressä, missä sitten käsitellään, ja jos se on siellä jossain pullotuskoneen vieressä se mallaspöly, taas on vaatteissa se, niin pullotat puhtaaseen oluen pöpöjä siinä. Että. Joo, kyllä mä muistan se mun edellinen työpaikka, niin siellähän oli avoin rouhintahuone, siellä oli noissa niin varastohyllyissä oli noita lavoja, missä on mallassäkkejä, niin siellä oli myös pari avointa käymisastia, niin kyllähän sieltä löytyi välillä semmoisia kalvoja, että
nehän johtui nimenomaan siitä pölystä, ei siitä, että ne olisi pesty kunnolla. Se ei ollut se juttu, vaan siitä oli siellä ilmassa. Ja siellähän myös tölkitettiin samassa huoneessa, niin että eipä sitä silloin amatöörinä ehkä osannut edes ajatella, mutta nythän se on ihan mustaa valkoisella, että miksi asia oli näin. Ja nostaa tekoihin. Tosi mielenkiintoista ollut jutella Gretan kanssa aiheesta oluen laatu, mutta nyt, ja tästä on niin paljon juttua, että varmaan voitaisiin jatkaa yhden toisenkin jakson, ehkä jopa kolmannenkin jakson verran, tai jostakin muusta sinun kanssa, mutta mennään vähän yleisempiin asioihin sitten, tai pois tuolta niin kuin teknisestä laatuteemasta. Miten sinä näet oman tulevaisuutesi alalla? Mitä tekee Greta Mäkinen 5 vuoden päästä? Tämä klassinen kysymys, työhaastattelukysymys. Mä toivon, että mä oon viimeistään silloin panimomestari. Se on mun ihan tämmönen niin selkeä urahaave. Ja mun mielestä kun miettii, mitä töitä mä teen nyt, niin se olisi semmoinen luonnollinen jatkumo sille saada asialle joku titteli niin sanotusti. Että haluaisin ehdottomasti syventää sitä biokemian tietämystä. Ja siis yleisesti ottaen oluen tietämystä, että se on ihana asia, se on kaunis asia, superkiinnostava asia. Ja mä en usko, että edes kokonainen elinikä ikinä riittäisi oluen tutkimiseen. Ikinä. Niin se on mun tämmöinen urahaave. Toivottavasti se joskus onnistuu. No en epäile, etteikö onnistus, että sullahan on niin kuin erittäin kova osaaminen jo tällä hetkellä tullut käytännön kautta ja näin, että se semmoinen niin tavallaan, ehkä puhuisin kohta niin sertifiointileimasta tässä kohtaa, että toki varmasti paljon on uutta asiaa, mitä panimomestarikoulutuksessa tulisi, mutta myös sillä lailla, että aika varmasti suurin osa olisi semmoista, että ahaa, okei, nyt tämä on, täällä sanotetaan tämä asia näin, että tulisi vaan ehkä erilaista sanotusta, mutta uskon, että tullaan näkemään sinut panimomestaritittelillä varustettuna hyvinkin lähihistoriassa, että sen verran rautasta osaamista on kyllä kertynyt sulle ja asenne on oikea, mitä se vaatii. Mulla on semmoinen loppukysymys kaikille, että minkälaisen oluen haluaisit seuraavaksi panna ja miksi juuri sen ja mikä siinä on vaikeinta, mikä siinä on haastavinta? Mä oon ihan hyvä tekee West Coasteja, niin kuin reseptiikkaa, mutta nämä niin kuin neipat on vähän hakusessa, mutta mulla on semmoinen oma henkilökohtainen haaste, että mä haluaisin tehdä quadruple neipan. Ihan sen takia, koska A, mä en edes tykkää niistä erityisen paljon. B, ne on teknisesti super vaikeita, koska se on vaikea saada 10 plus vahvuisesta oluesta niin kuin dokattava, sillä että sä et edes tajuu, mitä sä juot. Ja sit se on mun mielestä tosi vaikea saada se tasapainoiseksi sen takia, että se on niin alkoholinen, ja sit sun pitää laittaa humalaa sinne, ja sun pitää niin kuin saada se runko kuntoon, tietsä. Se on mun semmoinen henkilökohtainen haaste itselleni, että mä haluan tehdä juotavan quadruple neipan joskus, ja mä haluan tehdä myös West Coast-version, koska West Coast, Best Coast, mutta siinä on paljon semmoisia niinku teknisiä aspekteja, niinku, tiedätkö, että mallas ei edes niinku mahu sinne mäskäimeen. Sitten se tuottaa hirveän paljon diasetyyliä, tai sitten sulla voi tulla helposti liikaa hop creepia, tai sitten tulee vaan viinanen. Eli siinä on niinku paljon semmoisia esteitä, mitkä mä haluan voittaa tekemällä tasapainoisen, dokattavan quadruple neipan. Wow, no niin. Eihän tässä kuule mitään. Meidän on erittäin mielenkiinnolla odottamaan, että päästään maistelemaan Greta Mäkisen quadruple neipaa, joka on helposti juotava. Aivan loistava. Hei, kiitos tosi paljon, että olit mukana. Kiitos, kun kuuntelit Janoista tekoihin podcastia. Kenet sinä haluaisit podcastimme vieraaksi ensi kerralla? Ilmianna mielenkiintoinen oluenteon ammattilainen tai lähetä muuten vaan palautetta osoitteeseen kaj.kostiander@tornionpanimo.fi. Ja nostaa tekoihin.